Tuntuu olla syömät pari päivää. Päivät olla duunis, vatsa kurni ilman käissää. Ympärillä safkan tuoksuttaa satahti aromi. Puskee kunnes lopult kokonaan ruokahaluni kadoti. Enkä mä oo syömät siksi et vetäisi virtaa. Silloin menee viikko eli liian monta iltaa. Mut ei vaan aina mitenkään oo varaa täällä ateria. Lopult valmis syömään melkein sitten vaikka paperia. Miten voi sanoa, että tää on hyvinvointivaltio? Ei mikään Afrikka, mut silti aika harmio. Mun mielestä se, et nälkä ja köyhyys lisääntyy. Kasvava kuilu tulevaisuuteemme sisältyy. Se saa monet täällä miettimään moraaliaan. Naiset tarjoo pimppii oraliaan. Äijät alkaa haslaa, varastelee, ampuu vahingossa, miettii miten niin paha tekee. Ja sä mietit mikä on syy, kato peiliin hämmästyy. Molemmil puolil illuusio, miten mä näen, miten sä näet. Usko pois, nälkäne on valmis mihin vaan. Et se saa yhden lämpösen ateriaan. Voit ite miettiä mikä ois sun raja. Valehtelet jos et mukaan jossain kohtaa tapa. Kun ollaan petoisis pitäis olla se lauma henki kohdalla. Niin et heikommasta sinne vahvimman kenki. Jos turvattuna perustarpeet inhimillisee elämää ilman tarvet 9 millisee. Keväällä tai kesällä tai ihan milloin vaan. Liian monesti tässä maailmassa aseita tarvitaan. Yksiköt valmiina hallita maailman keinoin, jotta pitää huolen että paino pysyy heikoilla. Hartioilla raskaana, miten viettää ensi yö. Mitä syö ja mistä löytys joku päivätyö. Mistä jäis käteen enemmän kuin menetään. 3 päivää syömättä taas ymmärtää enemmän. Ja sä mietit mikä on syy, kato peiliin hämmästyy. Molemmil puolil illuusio, miten mä näen, miten sä näet. Ja sä mietit mikä on syy, kato peiliin hämmästyy. Molemmil puolil illuusio, miten mä näen, miten sä näet.